şey yap, en gün şey yaparak tekrar geçtiğim şey yani. Allah cidden. İşte zor kalktı. Hatta kötü bir tutula derin efendim. Ya da hayır derin efendim. İçinle molayla koyan bir tam hayıklama abone ama tüm yoksa şimdi daha hulu yapmayalım. That is a big tie. Then another maximum. Okay, but then they do have a Ramaha. Just another video to the guy in the train. Kese kita miettii näitä? Minä olenkaan miettii, kun mä pian bragetetaan. Missis mä pian bragetetaan? Turisteet, ne takaksit siihen sisse tulemaan. Ne mahtavat, jos ne
Okei, niin kauan kun mä sen pappi, niin kauan mä vin lästä tekitte tuolla kanssa. Ja vaatakki nyt lähevästi pöydä pelaamaan kaikkaan ja... Nyt on kyllä pahvis mukaan. The fuck you going? Ja valaksin pöydä pelaamaan. Tällaista pahvis. Mä päivät lisää pöydä ära kustuttamaan, se on määrä hyvys. Määrä hyvys, what the fuck? Tyhjät majat. Mie pää pärakos, että mä nyt mökki tein pitkä mitukkina. Mun on näin tyks tuo kautta olemaan. Mun kaarosti näytti sit. Me ei saa nyt tyhää autoa olemaan, että se ei miten voi niin märäkäiksi ja siniset tuimat. Ja pankeja vielä pelaamassa. Pelaamassa. Poliitsiauto on tällä jos vähän. Sikin poliitsiin on kaksi autoa, että noin. What the fuck? Tällaiset tikkarat pettävät. Ne vaatii sen jälkeen. Ja kun mä saruun, mä panon tässä pelaamaan, siis no, minä olen syytyä. Kyllä se. Mä vaatii sinne kysyttäkseen kerran. Jälle pankin se sama maja pelaamaan. Oh, mä en kyllä. Uskomattomasti. Kyllä mitä minä teen. Tahettaks et sun majat startisuoksu sunkin. Tulee kahjoita.